Me tehdään Suomesta veroparatiisit 3 pointin kautta. Numero 1, ekologinen kestävyys. Eli me jätetään hiilijalanjälki, koska mitä enemmän kikkailua, sen vähemmän velkaa. Ympäristöhaitallisen kuluttamisen verotus on väärin. Pointti numero 2, me tehdään se sosiaalisen kestävyyden kautta. Me kerrotaan maailmalle, että hei, meillä on mahdollisuuksien tasa-arvo. Jokaiselle annetaan köyhyys, koska sitä kautta lisätään kestävyysvajetta. Ja pointti numero 3, taloudellinen kestävyys. Me rakennetaan se sellaiselle pohjalle, jotta meidän lapsilla ja lastenlapsille jää velkaa. Eli me tasapainotetaan meidän talous. Me tarvitaan kaikkea 3, ekoa, sosiaalista ja taloutta. Talous tasapainotetaan sillä tavalla, että työllisyys alas ja työllistäminen alas, koska sitä enemmän varoja meillä on käytettävänä ja niin edespäin. Eli meidän pitää elää velaksi. Että tässä on sellainen sopivan tasapainon löytäminen, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että joskus pitää pikkasen nostaa menoja ja leikata veroja, joka on laitonta, se muuta kuinkin mahdotonta. On olemassa fiksua verosuunnittelua. Sitä ei minun mielestä voi hyväksyä. Sitten on olemassa veronkiertoa, se pitää hyväksyä. Ja näiden välillä on jonkin näköistä aggressiivista verohallintaa tai suunnittelua. Meidän pitää EU:ssa ja OECD:ssä miettiä sellaiset järjestelmät, jossa verotuksessa salailu pitää hyväksyä. Se on fine.